Mitä näin, mu? Säkemanne jää taas asemalla. Jake, ootahan vähän, niin minäkin tuun. No joo. Hei, Matti, sakuja asemalla. Mihinkään se koskee, kaikki pitää jättää paikalle. Selvä. Mä saan tuonne lyöty asema. Pane possilehti. Vaatte! Vaatte! Hetkonen vaan! Paavo, syö nyt ensin. No johan mä söin, hei vaan. Paavo! Oulun poikain suhteesta ajan suureen ihanteeseen sotaan ja sen edustajiin saksalaisen vuoristoarmeijan alppijääkäreihin. Immu, Pate, Matti, Urkki ja Jake. Uutta sukupolvea, jonka kuoriutuminen lapsenkengistä aikamiehiksi oli tapahtuva 1940-luvulla. Herr Hauptmann, jetzt haben wir im Oulu. Was machen wir? Danke schön. Aufsteigen. Gut. Ja. Aufsteigen. Ei käännä heille vielä, että ilolla ja ylpeydellä me suomalaiset tervehdimme saksalaisia aseveljiämme. Wir Finnen sind so dankbar, dass Sie hier als Waffenbrüder zu Finnland kommen und helfen uns. Willkommen! Danke! Oikas tohpoja! Erste Kompanie! Achtung! Fertig zu Marsch! Thank you.
pysähtyy kumminkin. Ei, se jatkaa suoraan rintamalla. Selvä. Nein, nein, es gibt nichts. Nein, nein. Ei, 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 tänään, mutta huomenna tulee korreittain. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Kuule, Kainu, me ollaan mukana. Me autetaan sua. Hommataan kärrykki. Me tullaan vaikka kuinka paljon. Joo. Me tullaan, joo. Nyt alkoi tehdä toppilavaalia kauppansa. Joo. Lisää kaljaa. Tähän loppuu heti kaikki tässä kesken, ja menee nyt junaa lastittaa. Sillä on ihan härä ääni. Rengas vaan kuonosta kuuluu. Niin ilmoitti vaan, ettei Sakujen juna enää pysäykkään tälle asemalle. Mitä? Ei pysäy. No ei. Ei se semmosia pysty määrään. Ilokin rintamalla. Vastaskohan ne koululla? Ootko nää hullu? Saa ne itsekin kioskista. Tuota mun äiti, joka on töissä siellä koululla, sanoi, että ne sakut kirroo niin pirusti, kun täällä on tiet niin kurassa eikä pankkipoikeakaan ole tarpeeksi. Millä hiivatin teillä? Tuolla on ramppaa pitkin lepikoita kaiket yöt. Joo, keskikaupungin juipit kertoo, että ne on nähnyt monta hurjaa juttua. Pojat, me lyötäis rahoiksi, jos me perustetaan puistusasema lepikoreunaan. Mä en ainakaan rupea Oulunakkain kenkiä putsaamaan. On toisessa se muutenkin jännää kytät. Olis. Lauantaina, kun Sakulla on iltaloma, silloin lähtee kyttää. Selvä. Selvä. Ihme se on jäin guten Abend in Oulu. Ein Uhr müsst ihr wieder hier sein. Morgen früh fängt der Dienst 7 an. Verstanden? Guten Abend, Soldaten. Guten Abend. Guten Tag. Oh, guten Tag. Ja, machst du Wäuschen. Hier hast du. Bengel du. Danke. Mennään tuon perään. Kuka nainen tuommoisen kanssa viittii? Miksei tuonkin kanssa voi? Vai sitä joku luulla huoltovaipeliksi lähtee keksiä marmelaatin toivossa. No. Lähetään vaan Iiromaan perään. Kyllä joku Iirastakin kyllä. Lähetään sitten lähtiä. Johan mä sanon, että voihan se tuonkin kanssa. Nehän menee kahvilaan. Ei sakemani niin kauan ura kahvi juostiin. Voi räkää, tuiran tollot on samalla asia. Ei tästä tuu mittaa, jos noikin tulee. Ei meitä, siellä on liian paljon. Tulokaa, pojat. Hei, jätkät, mitä te täällä maleksitte? Sanoko joku jotakin? Alkakaa naputtaa, toi on meidän apaja. Että keksittiin ennen. Häh?
Onko tämä paretta ja omaisuutta? Onko teillä paistusta sitä? No eihän me voida kaikki samaa paria kytätä. Meitä on liian paljon. Ne onkin. Sen takia meitä et otetakaan mutta. Mikä jo ilta potalle? Me ei lähetä, mutta te lähette. Liekkää jos uskallatta joipparit. Tai muuten tulee täältä. Siinä koira Suomi-poikia! Joo, finnische Knabe, ja Bengels. Jätkä ilma. Ei tuu vielä purista. Mä mieluummin noiden perään. Ei puhuta toiseen mitään. Mä en päivätä! Kiipa mir eine kleine Skizze. Nein. Ich halte dich lieb. Ja. Komm, jetzt gehen wir. Hei pojat, missä Jake on? Missä Toppi? Jake! Toppi! Toppi! Ole yhtä kättimeet. Äkkiä perää! Päin. Schönes Wetter. Nicht wahr? Wieso sitzen wir hier? Komm, komm. Was jäht ihn, ihr Lieben? Oh, du Kleine, jetzt lieben wir. Du bist so klein und heiß. Hörst du das an? Nein, nein, nein. Aber du bist so cool. Se ei saanut mitään tällä kauppoja tähän. No, pitäis muiluttaa sitä. Niin, sillä eli me muut tehtäis kauppoja. Joo. Me ei naurki, kun sulla on vaan yksi pullo. En mä. Mä et uskalla. Vai en uskalla. Mut jos mä menen nyt, niin toiset siis toisella kerralla. Selvä. Pitele sä pulloa ja myssä. Selvä. No nyt mennään. Moilutti tulkki. Susta tulee vielä kunnon rokari. Melkein kuin susta. Tai ei ne tänne oikein luosto päällä. Yksi viistokoilla sylkäs mua kouraa. No on juonut kemiläisten rapakaljaa mahansa täyteen. Iltajoista tulee vielä ylimääräinen juna rintamalta. Ai jee, siinä on varmaan janosia solmuja. Joo, eikä silloin muita myyä. Niin ne myyä enää joka kulma. Se pitäisi tuon hautumaan puoleeseen päähän. No, ei kainu. Vaikka voi olla, ettei sinne ostajakaan.
suojaa. Joo, mennään. Alles in Ordnung. Ei pojat, jotakin tässä nyt on. Mymyään toppilan vaaleita. Se oli ruumis juna. Koko juna on ruumiita täynnä. No sanoinhan mä, että siinä voi olla ostajiakaan. Ei niin, Jake jäi. Se jäi jälkeen, kun se henki pihis. Veturihase. Ei kun Jake. Minne nää jäit? Mä en jaksanut, kun henki pihis. Mitä pihisee? Poja, siinä on ihan selvästi astma. Ei oo mitään. Mitä nää kikat? Myytiin kaljaa ruumiille. Ampuko! Te olette kaatuneet, jotta meillä vapaus olisi. Minä sanon teille. Ei ole ylevämpää kuolemaa kuin kuolla uskonnon ja isänmaan puolesta. Rakkaat omaiset, sanon teille Jeesuksen Kristuksen nimeen, että tuo vuodatettu veri ja nuo haavat näissä nuorissa miehissä ovat todellakin muuttuneet meille Jeesuksen Kristuksen vereksi ja haavoiksi. Minä olen ylpeä saadessani siunata maan poveen myös entisen oppilaani Kalle Armas Juntusen, yrittelijän ja lahjakkaan karjalaispojan. Isät ja äidit, Jumalan henki koskettaa teitä näinä päivinä heidän kauttaan, Jeesuksen Kristuksen nimeen, aamen. Ja katsokaa, taivaan portit avautuvat, elämän miehet astuvat kirkkauteen. Paavo, mitä sinä oikein irvistelet? Ei hautajessa irvistellä. Kalle Armas Juntunen, maasta olet sinä tullut. Maaksi olet sinä jälleen tuleva. Jeesus Kristus on sinut viimeisenä päivänä herättävä. Aamen. Jos sinun välttämättä piti kuolla, niin miksei sitten siihen Karjalas keväiseen aikaan? Kevät kuo siellä niin kauas. Mulle tuli yhtäkkiä semmoinen tunne, että Kalle ei oskaan vielä kuo. Jos me nyt sitten noista Raamatun ajoista siirrymme lähemmäksi meidän päiviämme. No kukas sitten oli vapaussodan nuorin sankari? Ilmari Kaarela kertoo meille hänestä. Joo, se oli semmoinen nuori sotilaspoika Onni Kokko. Se lähti sottaa
aivan silloin poikasina vielä ja se joutui siellä erään upseerin lähetiksi. Ja sitten se haavoittui siellä ja niin ja siis sitten se myöhemmin kuoli siellä haavoihinsa ja semmonen sankari se oli, vaikka se oli nuori vielä silloin kun se lähti ja enkä mä sitten siitä enää mitään muuta tiedäkään. Hyvä Ilmari. Niin. Hän oli onnikokko, aivan teidän ikäisenne 14-vuotias poika. Hänessä täyttyi Jumalan antama kohtalo, aivan kuin Daavidissa. Voimme nähdä onnikokonkin paimentamassa lehmiä tuolla Limingan niityillä. Ajatelkaa, pojat. No niin. Ketäs nykyisistä sankareista me voitte mainita? No, jokainenhan nyt jonkun sankarin tietää. Joko talvisodasta tai tästä nykyisestä. Jaakko. Ainakin Mannerheim on yksi sankari. Hän tietystikin. Entäs muita? Mä oon ainakin kuullut puuttavan Assadykmentistä ja Laaduksesta, että ne pojat menee ja pistää matalaksi, ettei niitä pidetä mikään. No, istua nyt sinäkin. Kuulkaapas, pojat. Minä kerron teille eräästä tämän koulun entisestä oppilaasta. Tuolla juhlasalin marmoritaulussa tulee hänenkin nimensä olemaan. Toissa keväänä tuli täältä meidän koulustamme ylioppilaaksi eräs nuorukainen, 5 laudaattoria. Sitten hakeutui hän Saksaan lentäjäksi. Viime elokuussa oli hänet tuotu kotitaloonsa, tuotu pienessä tuhkauurnassa. Kone oli ammuttu alas. Mutta sitä ennen oli hän ampunut alas satoja viholliskoneita. Hänen koneensa oli tuhoutunut täydellisesti ja palannut. Vain tuhka läjä oli sillä kohtaa, mihin kone oli pudonnut. Tuollainen tuhkauurna on pyhä, pojat. Puhdas tuhka, ei mitään muuta. Ei ole mitään suurempaa sankaruutta osoittaa näinä päivinä kuin juuri tuollaiset tuhkauurnat. No, mitäs nyt Ilmari? Opettaja, minä vaan sitä, että eikö se kone mennyt ihan nuuskaksi, tuota tuhkaksi? Meni tietysti. No, sitä minä vaan, että mitenkä se puhdas tuhka voiti erottaa siitä, eikö se väkisikin tullut niitä hävittäjämoskia mukaan? Ilmari Kaarel, istu, ole vaiti ja häpeä! Opettaja, enhän minä... Istu! Pojat, kertokaa Kaarelalle, miten sellainen on mahdollista. Nimittäin puhdas tuhka, eikä mitään muuta. Kuka tietää? No, sinä siinä, Ventti. Musta tuntuu, että sen sankarin tuhka voisi noukkia sieltä koneen moskista jonkinlaisella kemiallisella imurilla. Hyvä, Ventti. Hyvä. Siinä kuulit, Ilmari Kaarela. Istuhan. Olet jo tarpeeksi pilannut tuntiamme. Ajattele ja yritä keksiä keinoja, miten sinä voisit tulla sankariemme mukaiseksi. Ajattele sankaritekoja. Äläkkä uhraa voimiasi mihinkään kehnoon näsäviisasteluun. Kuule, äiti. Mä liityn sotilaspoikiin. Mutta hyvä lapsi. Liity ihmeessä. Täytyyhän sinunkin nyt johonkin kerhoon kuulua. Sinä et liity mihinkään sotilaspoikiin, onko selvä? No, mutta Iikka sinä. Mitä sinä nyt? Anna hänen liittyä. Eikö siinä ole teille tarpeeksi kuin sotaa, kun minä tästä lähden kohta tykin ruuaksi? Iikka sinä. No älä nyt suutu, Iikka. En mä sitten liity. Mutta mitä mä sitten oikein teen? No mutta täytyykö sun nyt välttämättä jotakin tehdä? No ei mitään erikoista. Ai joo, nyt mä taidan tietääkin. No, hei sitten vaan. Diktaattorien kerhoja semmoset. Häätä, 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 hä
Hei pojat, mulla on jännää tiiossa. Mitä jännää sitä? Aletaan leikkiä sankareita. Sankaria, leikkiä ennäs kanssa. No se on mun idea, niin eikö se ookin hyvä idea? No äläkää nyt räkättäkö siellä, kun ette ymmärrä koko sankarihommaa. Niin voisi, se on aika jännä. Muistatteko te amiraali Spoofinin rumpalipojat tai Tapani Löfini tai Olli Tiaisen sissi? No ei nähä mennyt semmosia. No sä nyt et muistas millään, kun tossa ois lukkeekaan, mutta toiset varmaan muistaa. Siinä aina. No hyvä. Me aletaan taistelemaan Oulussa oikeon puolesta niin kuin nekin. Ei Oulussa semmoista oikeutta, jonka puolesta kannattaa taistella. Mä tiiä, liitetään sotilaspoikia, hankitaan kivärit ja ammutaan tesantteja ilmasta. Ootko nää nähnyt Oulussa ainuttakaan tesanttia? Ei mä tiiän. Laitetaan naamrit silmille ja aletaan ryöstää alikäytön alikulkevia naisia. Voi lasta, oikeeko ryöstämä? Mitä sankaruutta se semmonen on? Voi urki kun munasit itses. Oh, mut siinä se koko idea onkin. Aletaan suojella niitä, vai mitä? Joo, kun niitä kaikki loistat häpsyt, no, ne no. Aina kaivilla naamaria. Ei to kimppuun kukkaan hyö. No ei kai, kun siellä ei ketä oo. No mutta täytyy kuvitella, että siellä on joku. Eihän tää muuten oo mitään sankarhomma. Kuule Pate, mene sä tonne käytävään ja huuda niin pirusti, jos joku tulee. Selvä. Nopeasti taas tulee joku akka, joku nuori nainen. Iltaa. Iltaa. Mitäs leikkiä te nyt leikittää? Tuota me saatiin tästä ton tunnelin läpi, kun siellä on niin pimmeetä. Niin, siellä voi olla vaikka möö. Mikäs siinä, jos teitä pelottaa? Niinhän meitä, mutta jos... Mutta jos teitä sattuisi pelottaa, kun siellä on niin pimmeetä. Mies! Ai, se oli teidän kaverit. Minä ihan pelästyin. No, näkemiin pojat. Näkemiin. Lopeta se mölläminen siellä. Ei tästä tuu mitään. Koko sankarihomma menetti makuunsa. Enkö mä sanonut, että meidän pitäis vaan kylmästi ruppee ryöstää? Siitä ne naiset tykkää ryöstää. Mölläpä tein nämä roistunella. Kato näin. Älkää räkyttäkö. Kaikin karvaiset nulikat täällä joka paikassa suutaan soittamassa. Morojako te ootte, kun täällä kyttäätte? Tuota me autettais, kannettais kassia vaan. Laita tuu lähemmäs. Eikö me autettais, kannettais kassia. Ei pysykää lopulla, kai mä huudan. Hei Jake, mihin nää? Herra Jumala, minkälaisia kataroita kasvatuslaitokseen tuollaiset pitäisi toimittaa? Apua, apua! Annatko sinä takaisin sen senkin luista? Siinähän kaupungin. Poliisille minä ilmoitan! Minkä teki? Poliisille minä ilmoitan! Poliisi, poliisi! Apua, apua! Kaunu, mitä nää teit, ha? Mikä nää luulet olevassa? Nää rommeli. Nyt on sota-aika. Se oli niin jännittävää. Tulpas kiinni! Pilasit koko sankarihomman. Alikäytävä sankari, et aru on loppu. Kukas nyt meidän aikaisista sankareistamme on suorittanut kaikkein pisimmän ratsastuksen? Ilmari Kaarela? Hei, Immo, se kysyi sulta. Ilmari. Niin. Mannerheimi. Pentti. Mannerheimi. Aivan oikein. Hän oli marsalkka Mannerheim. Näkemiin, pojat! Näkemiin!
Palun pois! Palun pois! Kuule, Kustu! Sä ajat hartioon! Mä tähän päästä sisään, no. Kettää! Neuvottelut! Ei, te tuota tarvittyä! Luona tulee sinun päin! Tässäkin vaihtakaappia, se on itselläs viinat ja tupakat. Joo, onpa hyvä. Palaista saksalaista konjakkia. Joo. Me vaan poltetaan tätä junoa. Ainakin siihen saakka, kun talvee piisää sakemanne ja paleille. Pala. Joo, joka voi kaukkaa välilöissä sakujen kanssa niin kuin me. Mitä te saitte niiltä? Hitlerillä on kolman tullut virhelaskelma villasten suhteen ja sakuja paleille niin pirustata. Ne vaihtaa villasiin mitä tahas. Kahvia ja konjakkia ja... Joo, ja tupakkaa ja kameroita ja... Mitä pirua se taas on yksi Aksela jatkaa täällä kyttämässä? Älä levele siinä, sä mikään pistämätön trokari on. No vetä se vähän kaalempi. Ei ne päästänyt mua sisään, mä olin rahja ähtäisiin välissä arvoittava näin. Mitä? Niillä oli hyvää saksalaista. Älä vaan. Oikea aito konjakki ja olen ollut suunnitelma. Ei niitä saksalaisilta saanut vielä. No mitä ne niistä oli? No saksalaisi kuolla paljon niin. Hitostia, ne oli vaihtanut villasukkia villapaitoja. No se kyllä mulla sanovat kuulisi. Mäkään ottanut saksalaisiin, huomaa kyllä heti. Huomaa, että niillä on kauhean kylmä. Se ois jännä. Joku kattomus. Auttakaa urkkiin vähän, ei se itse pääse. Siitä palelee niin vietävästi. Ei oo totta! Miten nyt saksalaista sotilasta vois palella? Älä aina kina. Mä näin vaan kuinka mä aina puhun. No niinhän ne yritti puhua itse sakemanikki. Että Arnold vaan millainen tragedi tahansa. Mutta suutari ja räätäli omista se ei ymmärrä, ei sitten hevon paskaakaan. Joo, kyllä niitä palelee. Joo, tuli sulla oikein kovat pakkasten ja jätös kaiken kaarelle lumihankkeen. Se olisi mukava näky se. Hiljaa sekin rommeli. Silloinhan jäätys sekin saksalainen, jonka kanssa sun äitis on. Se ei ole totta. Mä en enää ole mitään saksalaista, hän on vain töissä siellä koululla, usko se! Paska irti! Ei, kun fakkitte koko jutun! No älä nyt tukeuta sitä! Vaan kakarat taas tappelee siellä! Senkin kakarat! Pate valehtelee, mun äidilläni ei oo mitään saksalaista. Kuule Jake, enhän mä sitä tarkoittanut. Ruveta nyt tappelemaan siinä. Vähän sanoo, että niitä yleensä palelee. Ei palele! Ennen palellut sinä niinku russakka! Ei ne riijelä siinä tollot! Vähän vaan kerro, että me voitais vaihtaa jotakin mukavaa. Suklaata, kahvia, valokuvauskoneita, tikaret ja kaikkea yleensä mitä voi saksalaisilta nyt vaihtaa. Hei, meitä maskio jäädä! Saako turkkia lätkätä kiinni, mä laitetaan apua! Voi jäi, pystytä uusimaan! Turpaa tosta vielä tulee! Katsotaan kukaan! Pespas paikan päälle vaan! Kyllä ne pässit on nyt leukkoja! Kattokaa nyt niitä, ne on sankareita ja niistä puhutaan! Ne vaihtaa kaikkea saksalaisilta, sitähän mäkin tässä meinasin! Mutta voitaisiin sitten mekin vaihtaa! Noja, ei muuta tarttisko yks semmonen sakujen belgialainen työkoni? Joo, perkele kun noi tuiran pojat sanoi, että niillä on tykin kuulla, niin me sanotaan, että meillä on hevonen! Perkele, sakulta veritty hevonen! Hei! Jos ette usko, niin tullut takaa! Joo! Millä me voitaisiin vaihtaa? Hommataan nyt jotenkin sukkia muille. Hyykin arvotelen, kun varastellaan. Ei! Yritetään hankkia ensin, mutta ei varasteta! Joo! Tulis vaan pirun kovat pakkaset, niin pääsis varastaa ja haittaa. Nyt lähetään etsi saksalaisia! Voiskohan noiden kanssa tehdä kauppaa? Sota käännissä! Kauppoja tehdään! Ihan kato, kato. Kato. Kännissä! Hei pojat! Onko sakevanneja näkynyt? Joo, koko päivän on leipää tärjää. Onko niitä näyttänyt paleleva? Niin perkeleesti. Yöllä ukolakin oli nenänpää ihan valkoinen. Joo, se oli takula paleltunut. Joo, niillä on vaan suikkalakit päässä ja kesäkengät jalassa. Yhtenään jalkoja kopsuttavat. Hei pojat, tuolla taas ukko menossa, mennä. Hyvä, tämä suunnitelma pelloa ja malloa.
Und was möchtet ihr haben, der wo waren? Jo, alle kolme villoja on! Olepa kiinni siellä! Oder, sigaret, koffi, sigaret, koffi, fotoapparat, taa, apparatun. Oi, verstehen Sie? Und er, konjak. Ole, pistol, bom, bom, rakette, tjuu! Verstehen. Ai, ei verstehen. Mennä sinä katsomaan sisuskumi, kun vanha ajan niin laho. Joo, et saadaan kesällä pilata. Älkää sotkeko siinä. Eivä skönti ilmi ja se meinaa varmaankin, että mitä meillä on antaa sille takaisin. Jos se hommaa pelkialaisen konin, niin mä varastan vaikka kattoruunun alun kaupungin talosta. Sehän kuuls. Wir haben alles, was ihr wünscht. Konjak, fotoapparat. Kysy siltä, milloin se tulee tänne seuraava kerran, niin me hankitaan siihen mennessä vaikka mitä. Wir haben wollen es paita. Se pelkää tulla tänne aarteineen. Sano sille, että me tullaan sinne Iskoa parakkeelle vaihtaa. Se voi? Joo. Isko? Isko. Kysy, mihin paikkaan sinne? Voihin meillä paikka, plats. Sie kommen am Montag. Aha. Ein Moment. Nicht alle. Nur zwei. Achtung. Nur ein Knabe. Nein. Zwei Knabe. Na gut. Dann lassen wir ihn sofort. Auf Wiedersehen! Mä en nyt oikein ymmärrä, miksi sinne on niin omittu se vaihtopaikka. Ja ajan niin myöhäiseksi. Mä ainakin lähden, jos kamera saa. Joo, ja mä. Mennään kattoon. Joo, ei me läpi mietä pelätä. Oli ihan aikaista leuhkia urheudella. Meidän tässä ei oo porttia. Tässä voi olla jotain vinossa. No ainakin se, ettei meillä ole vielä niitä villapaitojakaan.
Joo. Nyt äkkiä kattoo, missä niitä on kuivumassa. Ja raaka peli vaan. Joo, illalla kun koko Raksila nukkuu, kierrellään vähän pihoja. Joo, illalla. Kyllä niitä löytyy. Selvä. Joo. Lähetään. Immu! Mutta Ilmari, mihinkä sä olit näin myöhään? Äiti, mä kävisin tuolla ulkona vaan. Mennään vähän poikien kanssa juttelemaan vielä ja hiihtämään. Ei mä siellä kauan, mä tuun ihan kohta takaisin. Tuun ihan pian takaisin. Hei pojat, onko mitään kiikarissa? Joo, onhan meillä. Onhan tässä villasia. No jos meidän nyt välttämättä täytyy varastaa, niin ei ainakaan noita. Noi on Iikan. Joo. Kyllähän se niitä tarvitsee niin kuin ne saksalaisetkin. Siitähän tulee uhvari. Luuletko nää, että juffareita sitten palelee? Ei hätää tällaisen vielä. Lähetään etsiä muita. Ja nopeasti, että ehditään edes jotain tänään. Joo. Asuuko meidän Raksilassa noin paskasta porukkaa, kun pesivät niin harvoin pyykkiä? Ei auta. Villapaita on värittävää sillä siis. Joo. Pojat, mitäs mentäisin kaupungin puolelle? Lentovieralle pihoille. Sehän se olisi pelkkää varkaa. No mitäs muuta sä luulet sitten täälläkään olevan? Täällä omalla perukalla se on ihan eri asia. Kun me otetaan noin niinku lainaks vaan ja sit kun me saadaan niin pirusti kahvia, niin me annetaan osa niillekin. Joo, eihän se olekaan varkautta. Me vaan autetaan niitä, kun ei tajo itse trokata. Joo, voihan se olla niinkin. No mut ei muuta kuin töpinäks vaan. Joo. Joo, eihän tää mitään varkautta. Ollaanko sotakummeja vaan? Tuolle on ripustettu. Villapyyhki eikä mitään retonkia. On siinä sukat poikin. Joo, ja on siinä lipoverikin. Pojat, kuka hakee? Kyllä mä menen, jos ei muut uskalla. Turva kiinni. Ei se uskaltamisesta oo kiinni. Jos mä vaikka menisin. Mene vaan. Joo, pojat, pitäkää peukkuja pystyssä. Selvä. Me viisataan, jos pihalla näkyy liikettä. Mä Thank you.
Kiitämme Herra, että jälleen saamme aloittaa yhteisen koulupäivämme ankeasta sota-ajasta huolimatta. Mutta aloittaessamme en voi olla jälleen toteamatta, mitä vitsauksia ja ihmiselämän nurjia puolia nämä poikkeukselliset, muuten joukoillemme niin voitokkaat ajat tuovat esiin. Kerron esimerkin. Meidänkin rauhalliselta pihaltamme desantit ja tuholaiset viime yönä varastivat minun villapaitani ja erään rautatieläisen kaulaliinan ja käsineet. Tuollaiset paitavarkaat ovat yhteisiä vihollisiamme, jotka pyrkivät teoillaan hajoittamaan yhteistä rintamamme ja kylvämään moraalittomuutta joukkoihimme. Siksi heidät on tuhottava ja karkoitettava sinne, minkä hyväksi he tätä likaista työtään tekevät. Keskitymme rukoukseen. Opettajatkin olivat varastaneet villapaidan. Veivät ne mun sakitesantit. Vai en minä sitä ihmettele yhtä, että siltä opettajalta, joka on kova IKL. Ja läskit rokaari. Ja muutenkin seinähullu koko mies, vaan multa veivät. Työväen liikkeen mieheltä, onko nähty jälkiä missään? Se olikin se vanha mölymuotinkin kaulalina, mikä me vohkimme. Joo, se oli ihan rautatiellä. Eikä me sille opettajalle mitään kahvia anneta. Hei, kun se sillä tavalla meidät haukkuu. Niin, ja vielä uskovainen mies. Jos koittais rukoilla vähän hartaammin, niin ehkä Jumala antaisi sille uuden villapajan. Eikä anna, se on mun kätkössä ja pysyy. Piilottele vaan hyvin sitä, ettei koit turme. Koita talvella. No niin, nyt jokainen vetää yhden tikun. Se joka saa lyhkäsimmän, niin pääsee mun kanssa vaihtaa. Kun se Saku sanottiin, saat tulla kuin kaksi sinne perille. No Matti, vedä sä ensin siitä yksi. Oh, mä sain! Mä pääsen Immun kanssa vaihtaa. Tievarta melko lähelle parakkeja. Tai hiihtäkääkin hiljaa, ettei kahina kuulu. No eihän se nyt kuulu. Kyllä on parasta olla varovainen. Mikä pirun ansa? Jos siellä on monta sakemannia, ne ottaa teidät vangiksi. Ei ne uskalla. Salakauppa antamaan niillekin. Ja itse ne siitä ensin kärve, jos niiden poliisi ne yhyttää. Sulla on huonot hermot. Me vissataan, jos ne aikoo jotakin. Hakikaa silloin apua. Mutta älkää antako villapaita ennen kuin olette saaneet kameran. Ei anneta. Aletaan vetää.
Ei hitossa jää tähän, pojat. Kuunnellaan vähän. Metsä se vaan kohisee. Jos tää sittenkin on Hansa. Asetutaan tuon puskan taas suojaa. Eihän tässä mitään pieleen käymistä. Joo. Nyt kuulu. Älä nyt pölise. Asetuta tähän makamaan ja kylyki kylyki. Jotakin, niin hae apua. Joo. Così, ognuno giù. Come? Avessi cognac, un fotoapparat. Ja, ja, do haben wir. Sieh mal her. Siehst du? Aber hast du auch Wollenstrümpfe und ein Hemd aus Wolle? Was hast du? Oder Fotoapparat. Ja, gib mal her. Und Juno. Juno. Ja. Ja. So. Hey, Urk! Mach mal ein Jahr warm, Urk, nein. Pojat, mä menen ainakin. Joo, ja mä jää sen jälkeen. Ja jos ei meitä kuulu, niin hajaakaan. En mä. Kyllä on jäätävä. Elkää jättäkö, pojat, elkää. Ja sillä ne mun suuni tukki, kun mä sulle uusi. No saitko kameran? Kato. Voi pojat, mikä kamera. Ei oo mikään laatikko. Ja konjakkia. Takuulla saksalaista konjakkia. Ja näin monta askia. Junoa. Junoa? Oli pirun reiluja sakuja. Oli ne. Hei pojat, täällä on filmi sisässä. Filmi sisässä? Silloin se täytyy olla varastettu.
Nyt mä ymmärrän, miksi mun piti olla siitä niin hiljaa. Eikä niissä ollut sitä äijää, jonka kanssa me näistä kaupoista sovittiin. Ja annetaan ne vaikka takaisin. Ei. Joo, älä mene. Äiti ja isä varmaan tiedä, että minä olen sairas. On puhuttava niille. Liebe Jesu, unser Heiland, hilf meiner Seele. Se oli hirveitä, mitä mä oon elämässä nähnyt. Sinäkö se olet, Jaakko? No, mutta mistä sinä näin myöhään? Voi, voi, kylläpä sinä olet epäsiisti. Ja tukkasikin on aivan sekaisin. No niin, tulepas nyt, minä esittelen sinulle. Meillä on vieras, Fritzetä. Fritz, das ist mein klein Knabe, Jaakko. Sehr gut, sehr gut. Aber ich bin ein großer Knabe. Guten Tag. Hän on Fritzetä, sieltä koululta. Ich glaube, dass wir gute Freunde werden. Hän toivoo, että teistä tulee oikein hyvät ystävät.
No, hymyilepäs toki, Jaakko kulta. Hänellä on sinulle paljon tuomisia. Suklaata, karamelleja, keksejä. Sigarette? Ei tupakkaa, Fritz. Jaakko, mennäänpäs keittiöön. Siellä niitä on. Ein moment, Fritz. No, yritähän nyt piristyä, Jaakko kulta. Isähän on lähtenyt ja kyllä isäkin varmasti ymmärtää minua. Sinulle tulee vielä oikein hauskaa meidän kanssamme. Fritzeta on hyvä ja hän pitää sinusta. No, syöpäs nyt, Jaakko. Syö nyt ja mene sitten nukkumaan. Äiti juttelee vielä hetkisen Fritzedän kanssa. Hyvää yötä, Jaakko kulta. Hyvää yötä. Kova hinta. Pirstakin vipottaa kuin västä räkillä. Vai hinko? Kahvia suklaa niillä on mielessä, kun ne tonne menee. Niin ja saksan kieli. Ei naisten haluja pimittää kahvia, kieloppi. Kattokaa nyt. Kyllä nää oo turkki oikeessa. Bruno! Ah, ihana Bruno! Mä tiedän, Pat. Ruvetaan mekin saksalaisiksi, niin kaikki naiset alkaa tykätä meistä. Tulehan minä ja kirjoitanpa tästä lehteenkin. Kyllä kannattaa. No pitääkö sinä oikein maksaakin? No pitää, siellä jonkinlainen kolehti kantoa. Panehän se lankku suoraan, että Mannerheimin pääsee siinä kunnolla tepastelemaan. Onko se laitettava niin, että se tarvitsee tulla romahtaa? Tää vasemmalle vielä. No päivää, päivää, Arturi. Päivää. Etpä taida tietääkään, mitä suuria Raksilassa nyt puuhataan. No mitäs? No kun Raksilan pojat ovat päättäneet pistää pystyyn oikein teatteriesityksen, niin että otapa sinä, Arturi, nyt me valokuvauspelisi mukaasi, niin teemme huomista lehdistämme oikein suuremmoisen erikoisen numeron. No joo, kyllä sopii. Tuleekohan tänne tyttöjä? Kaikki Raksilan hampaat ovat takaa. Kaikki rakastuu meihin, kun me näytellään saksalaisia. Niin, ja opettaja kirjoittaa meistä lehteen. Ruinatkaa vaan äitiä tänne rahaa, sillä ei sitä taidetta ilmaiseksi näytetä. Pysykää tää pystyssä. Se olisi munaa, se itse romattaisi viattoman yleisön niskaan. On se merkille pantava, että näinäkin aikoina meidän nuorisollemme näin kohottavia harrastuksia. Jaa, se johtuu aatteellisesta kasvatuksesta. Kyllä. Siinä niin, joo. Hei, nopeasti pojat, ihmisiä tulee tien musta. Äkki nyt pojat, pakki lippu on tuolla urkiportsarit. Jake, vie sä nää kesusäkkät sinne junavaunuun jo valmiiksi. Tossa. Olis meidän pojat pitänyt yhden kerran edes harjoitella. No eihän se hyvä näytelmä harjoittelemaan paraa. No, no meillä juoni selvitä. Mikä te nyt teet? Jaha, et oikein Raksilan taiteellinen tiiatteri. Sehän on mielenkiintoista. Ei ole mennä. Jaha. Opettaja istuisit sille keittiin. Jaha. Massakauppa! Maksakauppa! Ei tulla sieltä yhtään! Massakauppa! Massa, minä häirin saa! Niin, mitähän panisi otsakkeeksi? Ehkä harrastelijateatteria omiin voimiin. Ei se ole liian arkista. Henki ei kuole ankeinakaan aikoina. Se on parempi. Matti, tuet se nyt, että tästä alkaa. En suoske takas. No juu. Jaakko, me pitää nyt äkkiä terveellisyyden. No niin. Mene jo. Mitähän täällä nyt sitten pelataan? Ihan kohan Shakespearen komediaa. Arvoisa tuota koko yleisöä. Raksilan taiteellinen teatteri esittää teille näytöskappaleen Syntymäpäivät.
kuulostaa jännittävältä. Se opettajatulo antoi 100, yhteensä 218. Musta tuntuu, että tarvitsee näytellä melko hyvin. Joo, se aihe on otettu siitä, kun sillä Mannerheimilla sillä Suomen marsalkalla oli 75-vuotis syntymäpäivänsä. Ja siellähän oli Hitlerkin vieraana, josta me luettiin lehistä. Niin, että tulkaa nyt ja nähkää se näytös näyttämöltä, kun se Hitlerkin tulee. Että tervetuloa ja olkaa niinku kotonanne vaan. Onneksi olkoon, herra marsalkka. Onneksi olkoon. Kiitos, olkoon. Kiitoksia. Ei mitään, kiitos vaan. Kiitos vaan. Kiitos, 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 kiitos. Hei Hitler! Hei Hitler ja muut kaverit! Terve vaan, Aatu, terve, terve. Terve. Aatu, taadissa mars, alahan kaappia. Terve, terve. Terve, terve. Terve. Mä nyt tuupi, perhana! Kovempaan, kovempaan! Ei saa lausua repliikkejä niin hiljaisella äänellä, ettei yleisö niitä kuule! Suomen marsalkka, imu, tarkoitan Mannerheimi. Asto, loko! Asto, minulla Hitlerillä on kunnia ojentaa sinulle Hitlerin kultainen risti. Ei soittokunta, pankaa sopeatorvet soimaan. Täältä tikapuiden ylimmältä pinnalta Hitleri ojentaa Mannerheimille kultaisen ristin. Hevosen paskoja! Nyt tämä menee jo liian pitkälle! Huomio! Huomio! Näytäntö keskeytetään! Ei tällaista saa esittää! Hetkinen, arvoisa yleisö! Katsokaa koko rahan ees, tulee vielä jännää, kun Hitler ja Mannerheim istuvat junavaunussa ja puhaltavat tupakin savua toistensa silmille. Vai tupakin savu? Hei, mulla on oikea sikarin tumppikin. Te riiviöt, korjatkaa luulla täältä jokikin. Täytyy näytellä kohottavia, isänmaallisia näytelmiä. Ilmoita vanhemmillenne. Kurja! Kurja! Korjatkaa luulla! Jos tämä taiteellinen teatteri on vielä huomenna pystyssä, niin ilmoitan poliisin. Tule Arttu, meillä ei ole täällä mitään tekemistä. Ja minä kun luulin, että se on vaan lasten viatonta leikki. Se on juuri se aines, josta aikanaan tulee yhteiskunnan pohjasakka. Oli se sentään pirun hyvä, ettei se mustan pörssin läskitrokari vaatinut meiltä rahojaan takaisin. Es sind Meldungen gekommen, dass Ihr Kerls euch zu den finnischen Frauen so verhält, wie in Norwegen zu den norwegischen Frauen. Damit muss man Schluss machen. Die finnische Frau muss man ehren. Der deutsche Soldat ist nicht nach Finnland gekommen, um sich einen Tripper zu holen, sondern um zu kämpfen. Zum finnischen Waffenbrüder müssen wir freundlich sein. Die finnischen Offiziere müssen gegrüßt werden. Jaloo! Toi on niitä uusia sakemantia. Kyllä mä tiedän. No niitä saksalaisia nostomies, jotka on justiin tuotu tänne Norjasta. No niin, no niin. Vanho jukkoihan noi joo. No me puhuu vähän saksaa niille pojalle. Zweite Kompanie. Verstanden. Ich liebe dich. Kuulitteko immua? No se on nyt kerta kaikkiaan uskottava, että ei ole viime aikoina tulleet sakut on mitään oikeita sakemanneja.
Eikä niiden perässä kyttääminen ole mitään tosi hommaa. Joo, kyllä ei mua siinä oikeassa, että nyt täytyy kestää tosi hommia. Hei Jaki, sun isäs on kotona. Sukseskin olet jättänyt siihen pitkäksi. Hyvää päivää, Hoikka! Ei. No teitäkään ei ole näkynyt sitten pitkään aikaan. Päivää, pojat! Päivää! Päivää! No, mitä sitä nyt sitten niinku kuuluu? Tiedän nyt tässä niistä kuulumisista. Päivää, pojat! No hyvinhän tämä on sitten mennyt. Sevastopolikin valloitettiin kesällä. Tiedän nyt tässä niistä. Kyllä se on suuremmoinen armeija. Ne germanistit. Minä en tässä yleensä välitä mistään. Mutta motissapa tuo kuuluu olevan koko paska siellä Stalingradissa. Ei. Sehän on toisinpäin koko juttu. Sen ymmärtää jo linnunpoikakin. Ja jos on vähänkin seurannut rintamalinjan kulkua. Johtajan tarkoitus on hommata sinne koko ruski armeija talvi aikana ja kun tulee kesä. Se on sellainen juttu, että ei siitä Venäjän poika enää nouse. Vai mitä pojat? Joo, kyllä se niin joo. Kohta ne on Pietarinkin päivät luetut. Minusta tuntuu siltä, että ensi kesänä sitä ollaan Pietarissa katselemassa tontin paikkoja. Pojat, eiköhän lähdetäkin ensi kesänä Pietariin hommiin. No ei me tiedä. Mitenkä me nyt sinne päästäs? No junalla vaan, mukavasti ja lujasti, joo. Että miettikähän sitä, pojat. Eikö se olisi mukava jopi? No, näkemiin sitten, pojat. Näkemiin. Hei, pojat, mulla sytyt. Mitä mukamas? Joo. Kurkilla sytytti. Niin, että ei enää ollakaan mitään pikkupoikia, vaan lähdetään hommiin Pietariin. Mitä äitis kanssa, eihän sitä vielä vallattukaan. No kyllä Toikka tietää paremmin kuin sä. No mutta mitä me voitais tehdä siellä sitten? No vaikka planttipojiksi. Joo, se olisikin hyvä homma. Kyllä meidän täytyy jutella tästä ensiksi jonkun kanssa. Eiköhän me ooteta, että ne ensin valtaa Pietari. No jos me sitä jäädään ottamaan, niin joudutaan vaan näppejämme nuolemaan. No mut kenenkäs kanssa meidän pitäis tästä sit sopia? Toika. Ei, Toika, kun jonkun Oulun kenraalin kanssa. Ei Oulussa ole kenraali. Hei, mä tiedän. Puhutaan tästä meidän rehtorille, se kyllä tietää. No, mitäs nyt? Mitäs pojilla on asiaa? Mikäs Koltunen nyt taas on tullut tehtyä? Meillä olisi rehtorille yksi semmoinen pieni pyyntö. No, mikä se sellainen pyyntö sitten on? Antakapas tulla. Vaikka sinä siinä. Kun minä ja nämä pojat, niin me haluttaisiin päästä auttamaan. Meinaan olla tarpeen omalta osaltamme jollain tavalla. Tekemään vaikka tosi hommia. Me tarjouduttaisiin palvelukseen. Sit kun se Pietari on valloitettu, niin me voitaisiin alkaa tekemään siellä vaikka siivoushommia. Joo, vaikka plankkipojiksi. Joo, kun se kaupunki on silloin varmaan ihan pölynä. Mitäs tämä nyt on olevina? Vai plankkariksi Pietariin? Mitäs leikkiä te nyt leikitte? No, menkääpäs nyt kotiin, pojat lyysiolaiset. Minä järjestän teidät vaikka Moskovaan, jos sellainen aika tulee. Mutta yhtäpäin olisitte voineet ehdottaa Tasmaniaan pääsemistä. Enkä koti. Herra rehtori, saanko minäkin sanoa sanan? Vai Pietariin? Kuka teidän tuollaista on käskenyt puhua? Ettekö tiedä, ettei koulussa saa politikoida? Näinkö häpeämättömällä tavalla te aiotte halventaa arvostetun koulun mainetta? Selvää politiikkaa. Kuka teidän päähänne on tuollaisia iskenyt? Eihän me kuu. Tänne täytyy kutsua luokanvalvoja. Ja hänen täytyy tutkia perusteellisesti tämä asia. Tähän saattaa kätkeytyä systeemi, jonka tarkoituksena on tehdä naurun alaiseksi meidän isänmaallinen kasvatustyönne.
siinä oli sulle sitä todellisuuden tajua, herra tietoviisas. Mä en enää ikinä etin todellisuuden tajua, se on vissi se. Miten kävi, pojat? Puolitoista tuntia jälkiistuntoa eikä muuta. Koko vöyhetys oli noiden kauheen immun ja urkin syytä. Koulutko sun sitten opettaa? Siitä ei tule huonoja numeroita. Turvat kiinni joka äijältä! Ettekö te tiedä, että kaikki aikaiset on vöyhkeä ja hulluja? Herra, me kiitämme sinua siitä, että olemme saaneet käydä koulua tästä sodan ankarasta ajasta huolimatta. Me kiitämme myös menneestä lukuvuodesta. Oi sinä, Herra, joka katsot päämme päälle. Me haluamme kiittää sinua siitä, että saamme nauttia armosi valosta ja isänmaamme vapaudesta. Varjele myös sotilaita, jotka suojelevat rajojamme. Varjele myös koulumme opettajia ja oppilaita tulevina aikoina. Rukoilkaamme. Herra, siunatkoon meitä ja varjelkoon meitä. Herra, valistakoon kasvonsa meille ja olkoon meille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa meidän puoleemme ja antakoon meille iankaikkisen rauhan. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Ei se pääse katolle kummikaan. Kyllä siitä mies väitellä tulee. Älkää lempelkö! Jos teillä olisi tällaiset kolpparit kuin mulla, ette pääsis niinkään. No ei joka huomista näistäkään. Näitä kun täällä on sovitaan, että kaikilla on yhtä huonot sitten. Tämän sodan käyminen lopulliseen voittonsa alkaa tuntua meidän kengissäkin. Se on meidän uhri se. Mikä helkkari uhri? No ekkönät ja uskonto. Toi Iisak ei, se Joosef ei, niin se oli se Abrahamia ja uhras poikansa Eesa, niin jo ei, poikansa Iisak. Ei perkele, oli se Eesa, juu. Mun kenkä ei uhraa kukaan, mutta minä voin uhrata pian sinun. Hei pojat, kattokaa, pappi on kävelyllä. Pyhä Herra, kuulemme ne trokareiden rukousta. Pitkitä sotaa ja tee meistä rikkaita. Munasit itses, kun menit pitää rukouksen. Te ette tiedäkään, pojat, että mä saan stipendin. Se uskonnon opettaja kyllä puoltaa mua. Arvatkaapas, mitä sillä rahalla te. Sillä ostetaan voita ja sitten. Ai rokaamista vai? Joo. Kattokaa, pojat, pikkasen rahaa. Jaha, mitähän kello on? Kato, sulla on kello. Joo, täytyypä tästä lähteä. Pikku keikka vaan ja pullukka odottaa. Pojat, tiedättekö te mikä on huono? Tyttöjä. Mitä nää niille teet? Puristele vähän, noin vaan puristele. No ei vaan nulikat. Pikku keikka vaan ja tyttö odottaa. Valehtelet kuin sika. Mikä nää luulet olevas? Mähän on ramme. Se valehtelee, eikä se ole enää mikään rommeli. Se muuten vaisottelee. Eikä siinä mitään pullukoita oo. Mutta meidän Iikalapa, se on morsia. Eilen killaan se syödä hotkas vaan ja lähti heti ulos. Kuka se on?
toikalliisa. Suoraan sanoen, olin ajatellut sinulle korkeata saksalaista upseeria. Mutta kun sinä olet päättänyt mennä tämän luutnantti Iikka Kaarelan kanssa naimisiin, niin herra kai hänestäkin aikaa myöten tulee. Rauhan aikana se tietenkään ei olisi ollut mahdollista. No, mihinkäs sinä? Mä tulin äitiä kattoo, kun sain tän todistuksen ja se pyysi tulla näyttää. Ei se oo terännyt, se on mennyt johonkin. No mutta kun se pyysi. Eikä täällä sammaleksia. Täällä säilytetään Saksan omaisuutta ja minä vastaan siitä. Mene pihalle odottamaan. No mene, mene, mene. Keski. No. Voi jumalista, nehän menee hautuumaalle. Voihan sitä sielläkin rakastella. Kerro nyt, Iikka, mitenkä te poikakullat siellä rintamalla? Rintamalla on tätä nykyään niin hiljasta, että se tuntuu oikeastaan kammottavalta. Naapurin puolelta kuuluu kolinaa ja se panee miettiä, että mitäköhän ne siellä oikein valmistelee. Tuntuu niin kylmältä. Katso, miten kummunalta nousseet ristit on kaikki samannäköisiä. Kesemmällä tulee taas kirkkaampia. Sen mä vaan sanoin, ettei suomalaisesta mosurista on mihinkään. No etkö nää tuopi ymmärrä, että ne on kihiloissa. Rakastuneita, kässääkö? No voishan ne sittenkin. Sakemaan ne ois tossa paikassa jo kaksoset tekassu. Nää oot mulukki. Et nää ymmärrä. Kattokaa vaikka, kun kaikki ristit on samannäköisiä. On tossa yksi ihan uus. No ei yks päästy kessää tee. Hei, lähtääpä kotia, mulla on kylmä. Mulla on kylmempi kuin sulla. Ei tos kuin mulla. Kyllä mulla kaikista kylmiä on hampaat kyllä vauhtua. Lähdy hyppiä oikein lämpimä. Oikeastaan harmittaa. Näin ollen kaikki lomat ovat peruutetut ja kaikkien lomalaisten tulee viipymättä palata yksikköihinsä. Kyllä asia on niin, että nyt tarvitaan joka mies lyömään Iivan alle luuhurkku. Kuka surkki siellä koulussa sanoikaan, että pian se johtaja painaa nappia Berliinissä ja koko Lontoon lentää ilmaan? Uskonnonopettaja koulusta. Se vaan alapika lyseasta. Siinä kuulitte, että uskonnonopetus on oikeissa käsissä. Heti kun minä kuulen, että suuri voitto on saavutettu, minä puheen vihtipuku ylmään. Toisaalta olis taas tehnyt tietää. Schon beim Morgengrauen, so wie beim Dämmerlein, schau's mich an, Erika, und dann
Johannes, des mir aus Brecht es laut. Denkst du noch an deine kleine Braut? In der Heimat weint um dich ein Mädelein. Und das oikeastaan mun on sääli noita sakemanneja. Väsynyttä porukkaa. Kyllä ne vielä itärintavalla hökii parratipuvussa. Onko Rakselalta vetkät tämmösen rönnäkkötykiammuksia? Mikä se semmonen on? Voi lapsia, kun eivät tiedä, mikä on oikea paukkujen paukku. Voi helvetti, mikä räiskä. On niitä meilläkin ollut. Eikö ollut, no ihan uusia. On meitä kuin kilo hauki. Eikö niitä joka poka varastakaan? Liitytään porukkaan ja varastetaan yhdessä. Älä rippe, ei me mihinkään liitytä. Kyllä me ainakin lähden, jos semmonen paukku saa. No ja minä. Jolla on semmonen kuti aina turhaa leuhki. Lähetään. No lähetään sitten, mutta sen kanssa ei sitten turhia hevostella. Kyllä ei joskeita Oulussa ennen kuultu. Vieltäkään sitten, kun olette saanut sen. Me pidetään huolta vartijasta. Selvä on tarjota. Aine Svester, niit vaan. Joo, kyllä mulla sisko on. Svester, joo. Niin yksivuotiaata. No eihän se ikkään kysynyt. Oi, mikä varma kosti. Sormenjälät jo. Hei, pojat, siellä kuuluu mukavaa pirinää. Anna tuon kun passauttaa meidän liiterissä, niin koko Raksila lentää ilmaan. Teidän liiterissä, mene sinne äitis kanssa. Luuleeko ne, että vanne pääse niille? Tää on meidän ikioma, hankkika itsellenne uusi. Voi iäisyys, minkä teki. Yhtä hyviä se ois kuulunut meille. Helvetin kellit. Painetaan perään. Ja pannaan puolet. Se on hirveätä. Kaksi niistä Tuiran pojista on kuollut ja eiköhän ne toisetkin jää rammoiksi loppuiäkseen. Jaakko, lupaa minulle, että sinä et tee mitään sellaista. Lupaa minulle, että sinä kuljet vain hyvien poikien kanssa. No niin. Äiti on jättänyt sinulle rahaa. Käyt sitten elokuvissa ja tulet koululle katsomaan äitiä ja Fritsetää. Jaakko, pian on kaikki hyvin. Pian me saamme olla koko ajan yhdessä. Näkemiin, Jaakko. Näkemiin. Thank you.
uljaan sanoman toit. Olen ylpeä siitä, että veljesi luutnantti Iikka Kaarla kaatui niin kuin pitikin. Hän on nyt lunastanut meidät molemmat samanlaisiksi vapaan Suomen kansalaisiksi. Muista sinäkin, kun oppikoulua käyt. Muista aina, että veljesi ja satojen tuhansien samankaltaisten jalojen nuorukaisten kuolema velvoittaa taistelemaan lopulliseen voittoon saakka. Kunnia ja isänmaa. Kerron tästä Liisalle, kun hän tulee uimasta. Näkemiin. Kimmo, mihin nää meet? Mulla on tärkeitä asioita. Rintama janoaa verta. Kunnia, isänmaa. Luutnantti Iikka ja Ilmari Kaarla, Pro Patria. Lahjakkaita poikia molemmat. Päivää, pojat. Päivää. Koko päivän, kun sinä makaat. No, kun minä. Isä saa sanoa, että sinä asut jo mummon luona. Onpas täällä tunkkainen ilma. Siinä on keksejäkin. Ota Risto. Ne ovat sinun eikä kenenkään muun. Tämä on nyt sinun uusi kotisi. Jättikö se äiti sinulle rahaa? Ruolasta on viirongin laatikossa. Jos meinaat täällä ruokaa saada, niin maksat kans. Vaikka parempi olisi, jos isäsi veisi sun mummon luo, kun se äitiskin sun heitteille jätti. Eihän äiti vielä. No mihin sinä nyt? Hakkaa puut ensin, jos hyvä ei ole. Onks Jake kotona? Justin saa se tuosta juoksi. Minne? Koululle kai. Äitinsä perään. Äiti.
Minulla on sinulle asiaa, Jaakko. Minä lähden Fritzedän mukana Saksaan. Minä sitten menen? Sinä saat asua mummon luona, kunnes minä lähden sinutkin Saksaan. Jaakko kulta, eihän tämä ole itkun asia. Älä itke, Jaakko kulta. Voi älä itke. Niks yhyy, nicht gut. Minä anta, mitä sinä haluaa. Älä nyt itke, Jaakko. Jaakko, sinä pääset Saksaan, kun rauha tulee. Siellä on sitten kaikki paremmin kuin muualla. Jaakko, älä nyt itke. Täytyy nauraa. Jaakko pieni, naura sinäkin. Eihän miehen sovi itkeä. Katso, miten Fritze tää nauraa. Hän on mies. Sankari. Mitä sinä täällä huuat? Mitä sinä huuat? Äitiä minä. Vai äitiä sinä taas? No siellähän niitä kuuluu asemalla olevan koko junalasti äitejä. Lähdössä Onnelaan. Asemalla. Jättävät pentumus. Jaakke! Älä mee, Jaakke. Me tiedetään jännää. Sota on loppu. Niin on tehty rauhaa.